Hyvä biisi, mikä tää on? Moikka, mitä kuuluu tänä ihana keväisenä päivänä? Hyvä kuuluu, että tänään on nyt keikka taas. Aika monen viikonloppu ollut, että perjantaina oltiin nuorten hyväksi ohjelmassa ja sitten lähdettiin sieltä sit suoraan Lahteen keikalle. Ja tänään nyt sitten täällä Sirkuksessa vielä keikkaa. Joo, mä katsoin, että se on loppuun myyty keikka taas. Varmaan hyvällä fiiliksellä lähtee iltaan. Joo, totta kai. Mitä tuntuu, sulla on aika usein, melkein aina on niin loppuun myyty kuitenkin keikka. Että millainen fiilis siitä jää, kun on niin, kuin niin aina tulee loppuun myytyksi keikka? No siis se on jotenkin sinänsä hienoa, että sit saadaan, niin kuin, kun on sali täynnä, niin se on, sit saa hyvä fiiliksen. Mutta sitten täytyy muistaa just se, että eihän tätä nyt loputtomasti voi jatkuu, että tietysti. Et. Miten silloin kun tavallaan Robin tuli markkinoille, niin tavallaan aina kun on sit nuorempaa, niin on semmoista tavallaan vähättelyä ja tällaista, niin nyt on kuitenkin tavallaan jo todistettu se, että sä oot tavallaan tullut jäädäksesi. Niin kuinka paljon susta tuntuu, että sä oot saanut tavallaan todistettu ihmisille sen, että sä ansaitsis paikkaa, ja kuinka paljon ihmisten käsitykset on niin kuin muuttunut tässä matkan varrella? No ehkä sinänsä, koska toiselle levylle me tehtiin jo itse muutama biisi, että se voi olla ehkä se, että se antaa semmoisen pienen, että mä oon niinku artisti, enkä enää semmoinen, ketä on tehnyt sen. Niin, ja sitten, että on vaan semmoinen nettihitti, että se on ehkä se juttu. Kuinka paljon sä oot niinku itse tavallaan siinä biisintekoprosessissa mukana? Siis toisen levyllä siis mä olin niinku tosi paljon, että siis mä sain melkein kaikki, aina kuunnellutettiin niinku mulle kaikki biisit ja sitten mä olin, että joo, että voisi ottaa vähän lisää ja siis, että tosi paljon. Millaisia tulevaisuudessa, millaisia musiikillisia tavoitteita tai haaveita sulla on vielä? Niin tulevaisuudessa? Niin. Ehkä just se, että voisi tehdä kaikki biisit itse. Ja tietysti se, että pääsis sitten ehkä ulkomaille joskus. Niin, miten sulla on nyt, sä laulat suomeksi tällä hetkellä? Onko jotain niinku ideoita ollut, että joskus vaihtaisi kieltä tai mitään? No, jos joskus lähtee ulkomaille, niin sitten on tietysti vähän pakko vaihtaa kieltä, että ei sitten enää mennä suomella. Mutta mun mielestä se on niin, että Suomessa suomi toimii parhaiten. Mites nyt tosiaan mainitsin, että kevät kolkuttelee tänäkin ihana aurinkoinen päivä, niin mites, kuinka innosta sä odotat kesää ja miten sä oot varautunut kesään? No en mä tiedä, en mä niin paljon odota kesää nyt ainakaan. En jotenkaan, koska nyt on jäänyt laskettelu niin vähälle, että haluaisin vielä mennä mäkeen, mutta varmasti mä kerkeen. Mitä sun kesä näyttää muuta? Onko sulla keikkalenteri kuinka täynnä festarikesää? Mites? No siis meillä on keikkaa ihan vähän vähemmän kuin viime vuonna. Et nyt tehdään niin, että poimitaan ne suurimmat keikat ja näin. Mutta suurin piirtein aika lailla samanlainen kuin viime vuonna. Mitä löytyy Robinin keikkaraiderista? No ei oikeastaan mitään erikoista. Kunhan on jotain leipää ja ruokaa, että ei tule nälkä ja jotain juotavaa. Ja vähän tai namia. Ei oikeastaan muuta. Mut hei, kiitos paljon. Ja sellaista vielä, meillä on sellainen ekstra kysymys. Mitä mieltä sä oot? Mulla on vaikea sulta kysyä, ehkä tavallaan. Mutta viikonloppukeikat? Monelta niiden pitäisi sun mielestä alkaa? Viikonloppukeikat? Mun mielestä mun ikäiselle ehkä hyvä on 5-6 mun mielestä on semmoinen aika hyvä, että se ei ole niinku liian myöhää eikä liian aikaisin. Koska jos keikka alkaa silleen yhden aikaa tyyliin jo, sit se on vähän niinku, että tyypit on tyyli just herännyt ja näin. Mut niin, koska mulla on kuitenkin niin paljon pieniä faneja, niin niitä täytyy muistaa tosi paljon. Kiitos paljon!